palvelut Pirkanmaan Tampereen alueella jäisillä keleillä. Ei mikään muu ole parempi kuin petkele ja harjayhdistelmä. Tällainen jääalue raivahten kestää ikuisuus odotellen suoloja tai muuta vastaavaa, kun on plus miinus nolla vaihtelee. Yhteystiedot videolla ja blogissa. Ottakaa. Mikä on vetelämpi vettä. Ja tosiaan tämä oljet. Tällä ei pysy tumpukin pystyssä, eikä tarvitse ottaa kotivakuutuksen kautta, eikä käydä yliopistolle sairaassa katsomassa lonkkamurtumia. Että ei muuta kuin talomiespalvelu Pirkkala, Tampere, Ylöjärvi, Lempälä, miten vaan sovitaan. Se on moro.